No niin, nyt loppu. Alkoi elpyminen. Kaikki ihan 5/5. Osta vähän terveä ruokaa. Kaiken kaikkiaan isänpäivän aamu valkenee varsin harmaa. Herkele aivastuttu. Lapissa on tullut lunta. Kuusamossa on mitä sanoo. Joo, ei tässä mitään. Tässä on ihan selvinpäin Nikolatila, että Pekkasen syö, niin voi kohta käydä nukkumaan. Herkele, kello on vähän yli kuuma, ei se haittaa. Näin, siitä vähän punaista maitoa ja näin, nyt loppu tissuttelut, saatana. Kaikki okei. Vähän varastoa tosta yksi liapuskan palanen. Ne sokerit laskevat aika ennen puolta aamuilta. En tiedä. Näin. Otetaan sadetta lupailla näköjään. Vettä tulee etelä. Räntää, en tiedä. Suopi nähdä. Mutta ei mitään. Näihin kuviin. Kun huomenna oltaisiin taas kennossa kokkailemassa, saa nähdä. Ai. Ei mitään. Jatketaan taas täältä. Kaikki mussukat sinne YouTubeen, niin pitäkää toisistanne huolta. Näin. Joo.